tämä harjoitus perustuu Eemolle pohjaisiin. Ei, no ihan... Eemolle pohjaisiin on harjoituksia. Eli... Jos mun sormet paikalla, niin näillä on räplätty. Kaikkea tämmöistä ei pitää tehdä nyt, kun mulla on tää, kun sanottuja maltia, niin kun mä oon vaihtunut sorviin kokonaan, niin kaikkea tämmöistä outoja, mutta... Nämä flamingot ja tämä täytyy tietyt olla restrook. Meistä tuli.